Tämä on tosi hyvä kokemus, sä voit tienata tällä rahaa ja täällä pääsee näkemään muita nuoria ja opettajia ja jutella niille. Se suurin anti on siinä, että ymmärtää pystyvänsä asioihin, mitä on kuvittanut, että vain aikuiset voivat tehdä. Eikä sekaan niin vaarallista, jos joku asia ei onnistu tai mokaa tai joku ei saa. Sitten kehitetään jotakin uutta, muutetaan suuntaa. Et sellaista niin kuin, et asioiden ei tarvitse olla täysin valmiita, täysin mietittyä silloin, kun lähtee niitä tekemään. Vaan sehän on se, niin kuin se prosessi. Ja se on sitten se, niin kuin, se, joka välillä voi antaakin tosi paljon, koska silloin sä opit niitä asioita ja nimenomaan ymmärrät paremmin itseäsi, kun sä ottaa. Aina ajattelee itse, että no ei tällä voi olla menekkiä tai ei tää voi olla hyvä, mutta sitten kun toinenkin sanoo, että hei, että te oikeasti veditte hyviä, noin on ihan sairaanmakeita, niin siitä tulee semmoinen tosi onnistunut olo. Ei jotenkin voi edes kuvitella. Tosi semmoinen vähän niin kuin joulu olisi, saisi sen, just sen lahjan, minkä haluaa. Tää on ollut tosi hauskaa ja tosi niin kuin, tästä on oppinut niin paljon uusia asioita, että kyllä, tosi paljon suosittelen. Siis ehdottomasti suosittelisin. Siis tää on ihan huippu. Ei sitä voi tajuta netin kautta, kuinka siistiä tää on. Maailma on mahtava paikka ja ne ongelmat, mitä meillä on edessämme, on siellä ratkaistavissa. Ne on ratkaisemista varten. Ja sä voit itse olla luomassa sitä tulevaisuutta, jonka maailmalle haluat. Ota haasteesta kiinni ja lähde tekemään töitä. Haluatko yrittäjä täältä kommentoida fiiliksiä? Ihan jees.